Hei, tämän toisen Pate-videon aiheena on tehdä lyhyt esittelykierros Paten valikoihin, mitä kaikkea sillä voi tehdä. Olet rekisteröitynyt, valitse sieltä kirjaudu ja ota tällä kertaa sieltä kirjaudu valmentaja ja sähköpostiosoitteesi ja aiemmin tekemäsi salasana. Pääset näkemään Paten valikoita ja systeemejä vähän syvemmin. Tässä tietokoneen näytöllä näkyvät valikot näkyvät myöskin sitten ihan vastaavana siellä mobiilinäytössä. Ja lähdetään ensin liikkeelle sieltä testien suoritusohjeista. Sieltä näkyy kategorioita, jotka pitää sisällään testejä ja testien ohjeita. Jokaiseen ohjeeseen kuuluu paitsi sanallinen ohje ja miten tulos kirjataan, niin näkyy myöskin video mallisuorituksesta, ja nuo mallisuoritusvideot kaikki löytyy myöskin YouTube-kanavalta Patepal Oyn alta. Joukkueet ja urheilijat kohdasta pääset lisäämään uusia joukkueita ja niihin sitten urheilijoita. Lisätään tänne malliksi yksi joukkue, ja kun nimeät joukkueen, niin välttäisin käyttämästä C-tytöt, D-tytöt, vaan ajatuksena on, että joukkueen nimi pysyisi samana. Laitan tähän nyt vaikkapa tytöt 05 joukkueen, laitan sinne jonkin kuvauksen. Ikäluokka, sieltä löydät valmiiksi ikäluokan ja siellä on myöskin aikuiset joukkue sitten. Nämä lienee tällä hetkellä C-tyttöjä, sukupuoli, tytöt. Sieltä löytyy myöskin muita vaihtoehtoja ja sekajoukkueella on oma luokkansa. Ja sen jälkeen tallenna. Tämän jälkeen kun sinulla on joukkue, niin voit lähteä lisäämään sinne urheilijoita. Eli sieltä alhaalta lisää uusi ja urheilijan tietoja. Kirjaan sinne malliksi yhden. Liisa Pateri kuuluu tähän joukkueeseen ja valitsen täältä vielä sukupuolen, silloin ne testitulokset menee oikeaan paikkaan. Ja syntymävuosi myöskin sitten vaikuttaa sinne tuloksiin. Sähköposti, pelinumero, pelipaikka, ne eivät ole pakollisia tietoja tässä vaiheessa. Sitten tallen. Sitten vaan lisää uusi painikkeesta, lisää joukkueellisen pelaajia ja pelaajien tietoja pääset aina muokkaamaan tuolta muokkaa painikkeen kautta myöhemminkin. Tällä samalla sivulla voit lisätä joukkueellesi muita toimihenkilöitä, apuvalmentajia, huoltajia ja antaa heille erilaisia oikeuksia. Jos sinulla on esimerkiksi apuvalmentaja siellä tekemässä testejä sun kanssa, niin silloin hän pääsee myöskin lisäilemään. Ainoa, että hänen pitää olla rekisteröitynyt Pateen ennen kuin hänet lisätään joukkueen toimihenkilöksi. Sitten vaan kirjaamaan testituloksia, joukkue on lisätty ja vielä joukkuetta pääset myöhemmin muokkaamaan sieltä joukkueet ja urheilijat kohdasta. Näet joukkueesi ja sieltä muokkaa, josta pääset tekemään samoja asioita kuin äsken. Mutta sitten mennään kirjaamaan testituloksia, eli valitaan testin suorittajat. Nyt täällä on yksi joukkue valittavana, valitaan se. Anna testin aika, nimi ja kuvaus. Niitä voit sieltä muokata. Testitapahtuman aika kannattaneen pitää tommosenaan. Ja valitse testit. Voit valita yhden tai useampia testejä, mitä teet sitten samalla kertaa. Ja vahvistat valinnat ja aloitat testauksen. Näet siellä vielä suoritusohjeet ja tällä hetkellä siellä nyt on Paterin Liisa ainoana joukkueessa tekemässä tulosta vauhdittomasta pituudesta, eli sinne voit lisätä suoraan hänen tuloksensa. Ole tarkkana yksiköiden kanssa, mitä siellä käytetään. Liisa hyppäsi 120 senttimetriä ja tulokset tallentuu automaattisesti sen jälkeen, kun ne on siihen kirjattu. Ja sitten voit mennä täältä katselemaan testituloksia tai sitten sieltä vasemmasta valikosta, kuinka vain. Ja valitaan sieltä joukkue
ja nähdään sieltä testitulokset taulukkomuodossa ja voidaan niitä sitten tässä vielä muokata. Tilastot kohdasta löydät tehdyt testit yhteenvetona lyhyesti. Löydät sieltä urheilijan kehityskohdan, valitset joukkueen, valitset testikategorian ja urheilijat ja sitä kautta pääset katsomaan graafina. Nyt tämä ei vielä kauheasti kerro. Yhdellä urheilijalla tehty yksi testi ei oikein riitä tilastomateriaaliksi, mutta kun sinulla on siellä enemmän testejä tehtynä ja pääset katsomaan silloin urheilijan kehitystä ja myöskin joukkueen kehitystä. Ei muuta kuin testailemaan ja muistathan, että risut, ruusut, kysymykset, kommentit osoitteeseen info@patepal.com. Tsemppiä testeihin. Palataan.